on nyt antigravity-treenit takana. Ja miltäs Irina tuntuu? No ainakin mun päässä on aika paljon enemmän verta varmaan nytten. Tosi hyvälle tuntuu. Päässä semmoinen jännä tunne. On. Joo. Siis eihän koskaan varmaan eläissään ole killunut noin paljon pää alaspäin kuin tänään. Niinpä. Oudolle tuntuu. Niin, se on outo olo. Että siellä joku pitää vähän niin kuin hakea, että joo. Et missä tässä ollaan. Joo, mutta samalla niin kuin tosi siistille. Et tuntuu, että ei oikein tehnyt mitään ja siitä huolimatta kropassa kyllä tuntuu, että teinpäs. Niin, ne oli aika vaikeita liikkeitä. Jotkut. Oli. Jotkut oli ihan tosi vaikeita. Ja sitten just se, että sä oot niinku pää alaspäin ja sit sun pitää hahmottaa. Yhtäkkiä tajuu, että sä et välttämättä tajuu, että kumpi on oikea ja kumpi on vasen. Kun sanotaan, että tee oikealla kädellä vaikka juttu, niin... Ihan silleen avuttoma, että mä oon nyt pää alaspäin, että mitä se nyt muuttaa? Että niin. Kyllä mulla on samat, ihan kaikki samat systeemit muutenkin. Kyllä. Mutta ei, se on jännä. Mm. Joo. No mitä, lähtisitkö uudestaan? Lähtisin. Mä tässä just rupesin miettimään, että ketäs mä saisin tuolta Heinolasta munkaan käymään täällä silloin tällä. Niin, sulla olisi kätevä käydä tässä. Niin, tää olisi mulle lähellä. Niin. Kerrankin joku asia on mulle lähellä. Niin. Mä tykkäisin kans lähteä, mutta on se Helsingistä vähän kuitenkin pitkä matka sitten. Niin. Toisaalta toi juna tulee tosta vissiin aika nopeasti. Tunnissa se tuli näköjään. Niin. Ei, mutta tosi kiva kun lähdit. Oli hirveän mukavaa kokeilla tätä sun kanssa just. No ihan mahtavaa, että pysyitte just mua tähän. Joo, kyllä. Ja nythän me lähdetään saunaan. Noniin. Eiks niin? Hyvä. Joo. Yes. All right.